Pohjolan kartano on sodan jälkeen pystytetty rakennus noin 20 kilometriä Oulusta pohjoiseen. Rakennuksessa toimi aikoinaan nuoriso- ja koulukoti ongelmaisille lapsille, joita kasvatettiin kovassa kurissa ja herran nuhteessa. Rakennus pysyi toiminnassa aina 90-luvulle asti, kunnes lopulta jouduttiin sulkemaan syrjäisen sijaintinsa ja vakavien sisäilmaongelmien vuoksi. Mä oon itse pitkän linjan elokuvan tekijä ja mä oon myös pitkään harrastanut tämmöstä niin sanottua urbaania löytöretkeilyä. Mä oon aina ollut kiinnostunut tämmöisistä vanhoista rakennuksista, käytöstä poistetuista rakennuksista, vanhoista sairaaloista, virastoista, ylipäänsä vanhoista paikoista, minne ei periaatteessa saisi mennä. Kun mä kuulin tästä Pohjolan kartanosta, niin mulla heräsi heti mielenkiinto, koska se vaikutti paljon suuremmalta kuin mikään aikaisempi, missä mä oon koskaan käynyt. Ja lisäksi kun mä tutkin sitä asiaa vähän tarkemmin, niin mä löysin siihen liittyvän semmoisen ihan mielenkiintoisen niin kuin kummitusjutun. Se tuntui kaikella tavalla täydelliseltä paikalta. Ja mä halusin dokumentoida sen koko kokemuksen, kun mä vierailen siellä. Mutta sanotaanko näin, että varmaan kukaan ei olisi pystynyt valmistautumaan siihen, mitä mä siellä näin. Löysin sen. Se näyttää aika hienolta. On ihan hyvissä ajoin perillä. Kello on, olisiko 5:30. Vielä pitäisi olla suurin piirtein 1,5 tuntia siihen, että tulee ihan kunnolla pimeää. Olen saapunut tänne paikalle.
tässä takana on... Tässä takanani avautuu näkymä Pohjolan kartanoon, sodan jälkeen rakennettuun nuorisokotiin ongelmaisille nuorille. Se sijaitsee täällä noin 20 kilometrin päässä Oulusta pohjoiseen. Tämä paikka on ollut hylättynä noin 20 vuotta. Se hylättiin ennen vuosituhannen vaihdetta pahojen sisäilma- ja asbestiongelmien takia. Tähän taloon liittyy kuitenkin eräs hyvin mielenkiintoinen tarina. Huhu nimittäin väittää, että tosiasiassa tämän talon sisäilmaongelmat olisivat alkaneet jo paljon aikaisemmin, jo 70-luvulla. Tämän nuorisokodin johtajatar oli kuitenkin sen verran kiintynyt tähän paikkaan, että salasi tietoisesti sisäilmaongelmat viranomaisilta, kunnes ei pystynyt enää niitä piilottelemaan. Kuulemma iso osa tämän nuorisokodin asukkaista sairastui keuhkosyöpään ja osa myös kuoli asuessaan täällä. Ja mikä kauheinta, koulukodin johtajattaren väitetään haudanneen täällä kuolleet oppilaat asuinhuoneidensa lankkujen alle piilostaakseen tapahtuneen viranomaisilta. Sen vuoksi täällä paikkakuntalaiset ovat jo vuosikausien ajan väittäneet, että täältä talojen pimeiltä käytäviltä saattaa pimeän tullen kuulla yskintää keuhkosyöpään kuolleiden potilaiden haamuilta. Paikkakunnan kummitusjuttuja vai sittenkin jotain muuta? Siitä aion ottaa tänä iltana selvän. Tämä rakennus on tiettävästi tämän koko kompleksin vanhin osuus. Tämä on ilmeisesti ollut jonkunlainen toimistotila kautta opetustila, vähän niin kuin koulu. Täällä ei hirveästi mitään enää ole. Täältä suurin osa tavaroista on ilmeisestikin varastettu. Rosvot on käyneet vieneen puti puhtaaksi kaiken. Heti huomaa, kun tänne tulee, niin alkaa kurkussa tuntumaan ja keuhkossa kihelmöimään. Tää taitaa olla se pahiten saastunut osa.
taitaa olla kauhean terveellistä. Taitaa olla aika vaihtaa rakennusta. Sumu. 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 Tänne tuli yhtäkkiä tämmönen. Aika avemaista. Ensimmäinen talo oli ihan mielenkiintoinen. Hirveästi siellä ei ollut enää mitään. Rosvo tuli vienne kaiken. Jonkun verran vähän alkoi kuumottaa siellä yläkerrassa, kun sieltä yhdestä huoneesta löytyi sitä jotain punaista. Olisiko jotakin paikkakunnan lasten jekkuja vai sittenkin jotain muuta. Tästä tulee vielä mielenkiintoinen yö. Nyt taitaa plääni olla se, että jätetään tämä kultakimpale, varsinainen koulukotirakennus, viimeiseksi ja mennään seuraavaksi käymään tässä toiseksi suurimmassa osassa, joka on ilmeisesti ollut niin kuin tämän koulun johtokunnan, opettajakunnan majoituspaikka. Toivottavasti sieltä löytyy sitten jotain mielenkiinnoista. Täällä on ainakin hyvät puitteet tällaiselle kummitusretkelle. Tämä paikka on ainakin selkeästi ollut ainakin jonkunlaisessa käytössä. Täällä on vähän kaikenlaista. Tästä on valinta. Menkö ensin tonne? Suoraan ylös. Mä jotenkin kuvittelisin, että ylhäältä olisi helpompi tulla alas. Tai menemme ylös. Täytyy olla näitä huoneita, missä täällä on asuttu. Täällä on itse asiassa lisää. Voin täällä tietenkin olla jotakin muitakin kuin minä. En tietenkään tarvitsisi pelästyä, mutta tää paikka jotenkin tekee aika vaikeaksi sen. Thank you.
tosi painoa täällä portaikossa. Yritän etsiä uloskäyntiä. Todistamaan. Ei ole enää syytä pitkittää väistämätöntä. Pimeys on laskeutunut sumun kerran. Kolme kerrosta. Lukuisia huoneita. Toivottavasti sisäilma ei ole kauhean paha. Kuvittelisi ainakin, että nuo rikkinäiset ikkunat jotakin auttavat.
vahingo. Mä luulisin, että mä oon nyt näissä tiloissa, jossa ne lapset on asunut silloin aikoinaan. Tässä paikassa on todella kylmät väreet. Mä ees. Täällä kummitustarinoiden alkulähteillä. Kuka sä oot?
Ei saatana. Pystytkö sä kävelemään? Ota.
Mä vien sut pois täältä. Mut ollaan hiljaa. Ota siinä. Enää pitkästi. Siellä se on. Joskus se todellisuus on vaan kauheampaa kuin yksikään kummitusjuttu. Poliisi löysi sieltä Pohjolan kartanon kellarista lähinnä semmoisia kuluneita verijälkiä.
ilmeisesti se, kuka ikinä siellä olikin ollut, niin oli osannut puhdistaa jälkensä. Mun olisi ehkä pitänyt viedä se muistikortti suoraan poliisille, mutta mä koin olevani mukana tässä jutussa vähän liikaa, että mä olisin voinut jättää sen katsomatta. Se kortti oli täynnä niin järkyttävää. Siis kaikenikäisiä naisia, aikuisia, lapsia. Tämä koko juttu on ollut niin järkyttävää. Että oikeastaan mä en ole hirveästi edes kerennyt ajattelemaan niitä kahta tyttöä, jotka mä näin siellä toisessa rakennuksessa ja kellarissa. Nyt kun mä oon kattonut ne mun nauhat läpi, niin jotenkin musta vaan tuntuu, että ne halus mun löytävän sen tytön sieltä kellarista. Ehkä se oli kauheinta, mitä ne pystyi tekemään.